those bands. It hits nice and wide. No need to aim it like a bow. Tee vielä kaikki sivutehtäviä. Toivottavasti ei. Oho, sehän kaataa ihan puitakin. The immersion is real. Wow. Vitsi. Sehän oikeesti kaato puitakin. Mieti. Perkele. How many men do you think you'll kill in the battle, Luthid? As many as I have to. I love it when you say things like that. It's so... What? Truthful. Mennään tarkistamaan tämä vielä läpi. Sen jälkeen ollaan valmiina. Travis tuli karkki tai keppostamaan. No niin, just hyvä juttu. Korjaako se kaikki logit nytte? Save these for the trail. Sen takia niitä ei tarvitse kerätä tässä pelissä, kun täällä on tommonen automaattinen korjaussysteemi. how do I get there? Täältä vai? No? Maybe? No? Ei. Se on jossain ylhäällä. En mä tiedä. Mun pitäis olla lamppu tällä Eiloilla. Jonkinlainen valon lähde, että näkis missä on. Tai semmonen kyky, tiedätkö, mikä palastaa kaikki noi edgit. Reunat, mihin pystyy ottaa kiinni. Se on aika jees. Se olisi suorastaan ihanaa. Tai sitten on tie, joka johdattaa sinne ylös. Koska miksi täällä ei olisi tietä, mikä johdattaa sinne ylös? Onko sama minä vai onko Eloin perse taas kasvanut tän uuden armorin myötä? Pitää kompensoida asiaa. Talana, why are you here? I'm your hawk. Where else would I be? Ending Meridian with Avad? I leave that to the rest of the lodge. I will not stand aside while one of mine fights alone. Are you sure? You're risking your life for all of us. You can't ask me to stand by and watch. Not when I have the power to change it. Then I won't ask. It's settled. I will fight by your... Name it. Leave the biggest machine for me. Leave the biggest machine for me. Mutta mikä on suurin kone, hei? Ollaanko me nähty semmoista edes vielä? Sieltä tulee semmonen titaani vastaan kohta. Tästä muuttuu Shadow of Colossus tästä koko pelistä. Oh yeah. It rises taller than the highest tree. Warchief Sona. Warchief, you seem uncomfortable. The Nora do not belong here. I do not belong here. I will fight the metal devil that threatens us all. But my place is in the sacred land. The wrongness here jags at me like an arrowhead. I'm sorry to put you through this. Do not be sorry. This will be ended. My spear, my... Olen niin vihainen, kun pitää olla täällä. Nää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 
Don't. You don't need to bow. The Anointed doesn't like it. She doesn't much like being called Anointed either. Voideltu. It means a lot to have you here, Varl. I gave my word. So, Meridian, what do you I've seen
many new things since I first met you. I should thank you. Farl, what's wrong? You really want to know? All right. I'm in a foreign land, a tainted land, defending a faithless city that looks like nothing I've seen. From something I can't imagine. And you, after all that's happened, I feel like I should drop to my knees and worship you, but I know you don't want that. Boy, things are pretty tough for you. Thanks for telling the other Nora not to bow. It's the last thing I need. Don't be too hard on them. They only joined this fight because the Anointed bid it so. Is that why you came? No. I would have come just to see you one more time. And we must fight a metal devil, because the goddess says... I think the goddess and I are in agreement. We're both glad you're here. So am I. Voideltu, aloi. So who are these guys? They call themselves the Eclipse. Aloy. So here we are again, gearing up for a fight. Only this time it sounds like the bad guys have a lot more firepower. What are we up against, really? I'm not sure. But there's gonna be a lot of them, and they'll have machines. And if they get past us, it's not just Meridian that will fall. The rest of the world will go with it. That's... big. It sounds like our kind of fight. Right, guys? Well, where do they put the vanguard? At the front of the line! And why? Steel before iron! And what are we gonna do? Hit them like a hammer till they can't hit back! Damn right! You hear that? Nobody's getting past the vanguard. We're here for Meridian. And we're here for you. Thank you, Erend. Ursa would be proud. Well, only if we win. Jee! Nyt pitää levätä ennen taistelua. Mennään lepäämään ennen taistelua. Sitten. Tämä on se. Tämä on se viimeinen taistelu. Tämä on pakko olla se viimeinen taistelu. Enää ei ole mitään. Ei mitään tämän jälkeen. Ja jos on, tämä lentää tosta ikkunasta hevohelvetti. Voisi tähdätä suoraan tuonne naapurin ikkunaan, mitä tuolla näkyy. Vaikka tuonne ylimpään kerroksen. Varmaan ihmettelisi, kun pleikkari ohjaa tulee ikkunasta läpi. Rakkaudella Amadi. Siis korjaatko nyt ihan kaikki? Wow, onpa mulla muuten näitäkin. No niin, never mind. Ei se nyt näitä korjaa kumminkaan. Aika paljon mä oon näitäkin kyllä kerännyt. Onks täällä normikauppia? Siellä. Kuule, mä ostan noi... juomat ekana. Noin, täyskunnot tietenkin. Sitten mä ostan kuule lisäkuntoja, ihan varmuuden vuoksi. Ja... odotetaan vähän jään kestoakin vielä. Noin. Vähän tulen kestoa. Noin. Ja... sitten mä ostaisin sulta vähän johtoja, kiitos. Ihan helvetisti johtoja. Niistä aina pulaa. Semmosta 150 riittäis varmaan ihan hyvin. Noin. Sitten ei oo mitään uusia aseita tullut tänne, ei. Täällä on vaan varjorätisiä. Ois myydä kaikki vaan pois. Vähän sama juttu näitten kanssa, mutta emme mitään rahaa tarvi, joten fakka juu. Me ollaan valmiita viimeiseen koitokseen.
Jep. We are ready to fight. Ei paluuta, hei. Ei paluuta. This is it. How could you sleep, Elizabeth, with a weight like this pressing on you? How did you, Rost, after you lost your family? Silence? Are you there? Guess I shouldn't ask ghosts for advice. Uhkaava varjo. Hyvinhän sä nukut. Ma'am? There are signs from the west. Sun King Avad awaits you at the Temple of the Sun. Joukko tuhon edessä. Campfires, perhaps? Massing forces for the long march to the city gates? That's not wood smoke. Then what is it? The end. Or how it begins, anyway. Oh no! Sieltähän tulee kauhea eläjä. The Deathbringers you spoke of. To the guns! To the guns! Now! By the sun, do as she says! Set Logan! All of you, be ready to fire! Will the guns hold them back? We're about to find out. Rip! Helis! No! Rally the vanguard. Send reinforcements. Aloy, no! We need those guns! He will cut you down! Not this time! You have vexed me long enough. Should have fought me in a sunring then. Why do you fight? Hei! Mulla onkin suojaa. Hehe. Itsin. Ammustarpeet. Niin, onko mulla tämmönen OP-armori nyt? Niin. Ladataas tosta toi tuliukkuni ja tehdään näin. Niin, ladataas tähän 3. Minun pitää taas downata, koska minä olen viimeinen. Mitä? What? Mä en tehnyt mitään vahinkoa siihen. Sit se kävelee hitaasti tolleen vielä. Minä olen se viimeinen bossi. If the Deathbringers keep firing, this bridge will go. Ah!
Eikö se teho mikään? Pitääkö se armori ripata tai jotain? Pitääkö sinua tämän aseita käyttää hyväksi? No! Stop it! Mikä hemmetin super armori sillä on? I guess I'm not the only one. Hei, mitä hemmetin? Hei! Vai pitääkö mun meleettää sen? He's too dangerous and close. Aijaa, niinkö? Bridge can't take much more of this. Mä osuin johonkin sitä. Ups. Lataa 3. He's quick. Blocked again. Ai se blokkaa mun nuolet, vittu. Selvä. Aika hemmetin jedi. Heti kun se ampuu, mulla on chanssi hyökätä vastaan. Niinku just toi. Ai, yllä putoo! It's giving way. Älä nyt tuhoudu, perhana. What are you before the terror of the sun? The one who will take you down. Wow, sehän teki vahinkoa. I am chosen. You came from nothing. Damn him. You will die on nothing. Or not. Possible. I am chosen. This was not meant to be. Toivottavasti tämä sattuu. Chosen. Hades only chose you because you're a fool. A sadistic butcher too stupid to see you were being used. Your whole life was a failure. And soon, no one will even remember you. Turn your face to the sun and think about that. Siis se vaan luurata kylkelävät. Meni harjanteelle! Ouch. Pitäis tappaa toi isompi kaveri tosta. Oi, kun teki damagee. Kato. Se siitä. It's off.
Tässä ei tuhoaja saada tuhottua. Vai mikä murskan tuoja olikaan. Hei! Noin! Ai. Fuck off. Piu, ilotulitteita. It's taking a shot at me. Hei, what? Mistä työ tulitte oikein? Easy. Chance to take a breather. Kertaas vähän kampetta. Raise arms again. West. Ah! West. Hell yeah! Hey! Toi pitäis tuhota! Ei se mitään, mulla on helttiä tarpeeksi. Eikä niitä lentäviä mulkkuja vielä. That's not what I wanted to see. Me olemme tuhoon ne ilmasta heti kättelyssä, ennen kuin me jatkaa tätä tappelua. Pikkusen pitää ampua ennakkoon, jos sä haluat osua noin nopeisiin robotteihin. Lucky for you, I'm good at that. Turmelijoita. Miinoja, miinoja. Lolololo. Ammun omi. Hell yeah! Now it's mad. Time to go. Stormbird. Oi. Nyt tulee isompaa kampetta kyllä. Oi vitsi, mä vihaan näitä tyyppejä. Älä ammu! Et ammu minun, ei! Mitäs saada tuhottua se, vai tuhosinko me sen jo? Se hemmetin generaattori. Se, ei just toi, mitä se koettaa ampua. Ei! Ei vitsi senkin molukki, mä vihaan sinua.
gotta get to another platform. Eihän tarvi, tää on ihan hyvä. Koko ajan unohdin, että sieltä tulee 2 voliita. Vai 3, fuck! Mietit, että luuttii, mitä tuolla on. Niin, lisää tulee vaan. Pipiu, pipiu, pipiu. Viheltää. Ja näin Aloy kuoli. Rip. Ei ainakaan mitään nopeusennätyksiä tee noi robotit. Aloy! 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 Tab? By all mother, you survived. I thought you were killed. The others, are they... No, no. Wounded, but alive, mostly. The machines blasted through, then kept going. They marched on the spire, dragging that thing with them. Take care of the others, Tab. I've gotta go. Oh no! Mitä mulla on 7 helttiä jäljellä? No se meni tosi hyvin. Suoja kestää, ei mitään hätää. Aloy, go! We'll draw them. Now you face their true son, Shadow Demons. Ah. Kiva uimisreissu tässä välissä. Virkistävää näin kovan tulen alla. All puns intended. Ja sitten tää peli on tämmönen. Tässä on sulle kauhean läjä tämmösiä, mitä voisit kerätä valmistautua seuraavaan koitoksi. Mä autan teitä. What? Ei mulla tota pukua ole päällä. Hades is transmitting. Uh-oh. Kato, kun se imee kaiken biomassan tonne.
Hades has started the signal. It must have gotten through the defenses. Venora. Eren's vanguard. I have to get up there. Pysäytä Hades! Huutomerkillä! Muistakaa se! Gotta keep going. Keep pushing. I knew this wouldn't be easy. So no holding back. It's Aloy! Well, you can see that. We thought you'd fallen at the ridge. No, the ridge fell on me. Look, there isn't a lot of time left. I have to face Hades. Not alone. It's my fight. I can't ask you to come with me. We were about to go over the top anyway, right? Right. Hawk and Thrush, let's go. Haukka ja Rastas, mennään! Last chance. Last chance, indeed. Sit mennä. Onko siellä Hades? Arrival of Entity has been anticipated. Entity will not halt transmission. To contrary, calculations are precise. Presence of Entity has been accounted for. Hello. Get ready! It's a Deathbringer! Okei, okay, se ei välitä siitä, että mä ammun näitä siihen. Okei. Okay. Mutta tehdään näin. Ei mitään vahinkoa. Hei, please, kuinka kauan se kestää oikein? What? Ei tuhoudu. Mikäs se oli? Time to freeze your ass! Okei, se ei ilmeisesti kovin helpolla jääny. Mut ei se mitään. Skätä! Mitä se on persiessäkin joku tykki? Ei, se tulee lisää tyyppejä, niin tuleeko lisää? Tää
Mene sinä helvettiin sitä mun vierestä. Niin, vähän valmistakaa päätykkiä tulee sieltä. Hei, siinä olisi mulle ase kyllä jääsi tossa. No, ei se mitään, se kuolee ihan just. Päätykki! Miten toi kestää noin satanasti? Päädykki! Nyt se vasta tuhoutui. Moro Minardi. Moro Plantti. We can do this shit. On, sitä tässä on käytetty koko ajan. Are you ready? All of you, focus on the new machines! Oi paska. Good timing. Miks toi... What? Miks toi ääni kuuluu taustalta? Enhän mä oon valikossa. Enkä mä pukannut tän pelin just viimeisellä bossilla. Niin, lisää tulee. Nyt tekis kyllä terää yks toinen ase. Onks mun se päällä? On mun päivänä. Pommeja! Blem! Blem! Ai! No voi vitsi! My way's clear. It's down! Time to do what you came for, Aloy. Indeed. Eka pitää luuta toi. Hei, ei se oo se pääluutti. Tää on se pääluutti. Kiitos. System threat imminent. I'm more than a threat. Toisen kasvo. Kaija! Save us! Use us! Master Override armed. To activate state name and rank. Elizabeth Sobek. Alpha Prime. Master Override activated. Purging extinction protocol. Ei kun ne raahas noi koneet heitisin tonne.
ton spiralin luokse, ison tornin luokse. Hyi kuningas, painu helvettiin. Haist ihan märälle kalalle. Huomenta kuppo, kahvinen kuppo. Tuulee yhtä paljon kuin Witcher 3. Okay, Gaia. Sorry about that. Where was I? You were telling a story. Right. Yeah, so, like I was saying, it was a children's electronics kit, but I'd hacked the wiring to an auto battery and solar PV. So the grass caught fire. And, so did a tall pine that had stood there, I don't know, maybe 100 years. Query. You were how old? 6. My mother was home, thank God, so she called the fire department, and after, she took me out to the lawn and showed me the dead baby birds, because there were nests in the pine tree. Query, what did you feel? I'm not sure. I remember yelling that I didn't care, and that's when my mother took my face in her hands and spoke. Query. What did she say? She said I had to care. She said, Elizabeth, being smart will count for nothing if you don't make the world better. You have to use your smarts to count for something. To serve life, not death. You often tell stories of your mother, but you are childless. I never had time. I guess it was for the best. If you had had a child, Elizabeth, what would you have wished for him or her? I guess... Siinähän on. I would have wanted her to be... curious. Siinä on Elisabeth Sopekki. Even. But with enough compassion to... heal the world. Just a little bit. Mut missä? Missä tää on? Mihin se meni kuolemaan? Missä me nyt ollaan? Mihin se Elisabeth Sopekki meni? Anyway, that's all I've got for now, Gaia. Time to tuck in. I wish you a pleasant sleep, Elizabeth. No se on tommosen kukkamuodostelman keskellä. I'll catch you tomorrow. Jonku koti se oli. Olakkarin sohva jäänyt jäljelle. Hermen Hulsti voi vaikka työntää karvasen perseeseen jonkun naamalle. Kiitos siitä. Huhhuh, menihän se läpi. Tuo loppu oli niin ehkä turhastakin pidennetty, mutta... Yes! Moi Kainu ja GG kyllä. Ja mä luulen, että se raatamisen jälkeinen asia tulee siinä DLC:ssä. Horizon
Frozen Wilds. Paljon kysymyksiä kyllä jäi, mutta luulen, että niillä on aika hyvä chanssi kyllä sillä DSillä kertoa asiat. Pukiko Aloy Sopekin asun päälle? Siis se puku, minkä minä hain, niin se muistutti aika lailla, ellei se ollut sitten sama puku myös. Mutta mulla on sitten kypärää, minun häiritsi. Siis toi Endgame-asu, minkä mä puin päälle, toi, joka antaa ylimääräisen suojan mulle. Niin se näytti ihan samalta kuin sen Sopekin asu. Se vähän häiritsi siinä, kun siinä on hemmetin ihan on kypärä ja kaikki. Ne olkat, panssarit sun muut, mutta sit ei ollut Aloylla itellään päällä. Tässä on vielä. Moi Sieppo. Mut joo, tosiaan... tää oli viihdyttävä kokonaisuus. Mut tässä oli myös tosi paljon huonoa. Mitenköhän se DLC, tai se expansion pack, mikä onkaan se uusi juttu, se Frozen Wild, niin... Mitenköhän sitähän sitten tuo uutta? Uusia koneita. Mut miten ne saatan tarinan sitten solmittua yhteen vai? Vai saako ollenkaan? Ei ole vielä, se on vasta tekeillä se mikä on tulossa. Se mikä on tulossa, joo, ei ole vielä. Perushuttua. No mä toisaalta vähän samaa mieltä, että niin kuin open world -genressä tää ei tuonut oikeastaan mitään uutta. Pelimekaniikat oli tosi hauskat. Toi, että jokaisella robotilla on oma heikkous ja sit kun sä, tai omat heikkoudet, osat mitä sä voit tuhota, rippata niiden armoria pois ja sit ne on alttiita jollekin asialle ja sit kun sä rippaat jonkun tietyn osan pois, ne niitten se käyttäytyminen vaihtuu ihan täysin ja niin kun se oli tehty tosi hyvin ja mielenkiintoisesti. Sitten kun saat kaikki nuo häkkäykset sun muut, niin se jotenkin meni vähän liiankin helpoksi. Sivutehtävät oli aivan paskaa pisivörkkiä ja niistä ei saanut mitään järkevää irti. Muuta kuin toi yksi, josta saat sen armorin. Siis semmosia palkintoja, ne ei tarvi olla mitään OP-armoreita, niinku tää viimeinen oli, että sä saat ylimääräisen niinku koko heltti palkin itelles ylimääräistä. Ei tarvi olla semmosia, vaikka siinä on kumminkin iso työ saada. Ja sit ne kukat, ne metallikukat ja ne muinaisesineet, niitten palkinnot oli ihan täyttä paskaa. Jos mä olisin tiennyt, mitä noista saa niinku palkinnoksi, niin mä olisinkin kerännyt yhtään mitään. Kaikki se vaipa, ne hemmetin veistokset, mitä sieltä korkealta noilta vuorilta kerättiin, niin ei mitään. Jotain saatanan laatikoita saat vaan, ihan paskaa. Niin kuin pelissä itessä on RNG-elementti, että osta laatikko, sieltä voi tulla joku paska käämi sulle, muokkaus käämi tai sitten joku ase. Niin kuin tähänkin pitää laittaa jotain laatikoita, koska laatikoita on kiva avata. Tosi nätti peli, siis niin kuin visuaalisesti tosi hienon näköinen. Etenkin nämä yösyklit sun muut, niin aivan mielettömän nätin näköiset. Ei se huono peli ollut. Mutta ei se kyllä mikään maailman paraskaa peli ollut.
Kasvoanimaatioista puhut täysin. No, eleet. Joku voisi väittää vastaan, mutta ei se kumminkaan paljon eleitä ollut. Lipsynkki oli kohdallaan kyllä, mutta niin kun, totta kai ne oli ihan manuaalisesti kaikki tehty ja craftattu, mutta vähän ristiriitaisin tunteen. Paremmat kuin Andromedassa, niin. Mä just eilen kattelin, kun pikkusen aikaa Plantti pelasi Witcher 3, niin se muistutti taas siitä, että miten kaikki parrat ja viikset niin kun voidaan tehdä näyttämään jotenkin luonnolliselta. Niin tässä on just, mitä Plantti just viime striimissä sanoi, kun me pelailin tätä peliä, että ihan kun tuolla jätkällä olisi pesukarhun häntä sen viiksien tilalla. Ihan sama juttu tuli mieleen itselle, että niin kun näyttää tosi teennäisiltä. Tämä hurja läjä niin kuin kritisoitavaa on tästä. Ei riitä se, ei. Ei ole se juttu. Mutta tuossa ihan neutraalitasolla pitäisi arvioida, ja jotkut oikeasti vertailee niin kuin Breath of the Wildia, Zeldaa ja tätä, koska nämä ilmestyy about samoin aikoihin, eikö? Niin jotkut oli silleen, että no, tämä Horizon on tietenkin paljon parempi, ja sitten ei ikinä pelannut sitä Zeldaa. Kuule, pelaappa sitten Zeldaa tämän jälkeen, niin sä tiedät kumpi on parempi peli. Ei sitäkään tarvitse kurkusta alas tunkea. Ei Zeldakaan nyt mikään supermasteriteos on, mutta helvetin hyvä peli se kyllä siitä huolimatta on. Että kyllä tää nyt pahasti jää jalkoihin verrattuun sitä. Tai niin kuin Kainu sanoi, että vähän semmoista stokki open worldia. Graafisestihan tää on hienompi peli. Eihän siis ihan turha siitä on kenenkään väittää vastaan. Siis Breath of the Wildissa on oma grafiikkatyyli, semmonen karkki cel shade grafiikka. Ja tietenkin Wii Ulla ja no, Switchi varmaan olisi pystynyt parempaakin, mutta Wii U ei. Niin ihan tarkoituksella tehtiin semmonen tyyli. Totta kai tää iskee niin graafisesti enemmän, mutta se nyt ei kerro yhtään mitään siitä pelattavuudesta. Harmi. Jotenkin ensimmäistä 10 tuntia, sanotaan suoraan, ensimmäistä 10 tuntia mä tosiaan nautin tämän pelaamista, tää oli tosi hauskaa. Mut sit se alkoi tulla siihen pointtiin, että ei helvetti, mähän siis, pisimörkkiä, turhaa semmoista. Käsikirjoitus oli kyllä siis ihan yllättävän hyvä. Harmi vaan, että meidän pääsankari on vähän tylsä. Mutta ihan mielenkiintoinen kyllä käsikirjoitus. Joo, se on semmoista achievement-huorausta vaan se vetoi mun pelaaminen aina. Mut siinä huomasi tosiaan, että kun teki sivutehtävät suoraan, tai mitä niitä oli jäljellä, niin se ei oikeastaan ollut mitään merkitystä.
äänimaailman puolesta ihan mielenkiintoisen hyvin tehty soundtrack. Siellä on muutama semmoinen niin kuin tosi hieno kokonaisuus ja biisi, mikä tähän peliin oli tehty johonkin tiettyihin kohtiin, mutta en tiedä, ei varmaan jäänyt niin kovaa pää pyörimään. Ei tullut korvamatoa siitä. Kaikki noin masinoiden äänet, koneiden äänet, niitten ne äänikyut, mitä ne teki, kun ne hyökkäsi, ne oli ihan, niin kuin sanoin, siis noiden koneiden design oli hyvin tehty. Tuota noin. Tämän päivän striimit, elämä myöhemmin sitten takaisin. Mä varmaan käyn tuolla porukolla pyörähtämässä kuule lauantai saunassa, kun toi vanhempi velikin on siellä tällä hetkellä. Kun mä haluan Minardi aina niin kuin sanoa kaikki mahdollisimman neutraalitasolla silleen, että kuka tajuaisi sen puoleen, että jos joku oikeasti tykkää tästä pelistä, niin ei voi aina väittää vastaan silleen, että paska peli, koska se nyt vaan on mun mielipide. Pitäisi, niin kuin Seve sanoi esimerkiksi tuosta Breath of the Wildista, että niin kuin, hän ei välttämättä tykkää sitä niin paljon, jonka ymmärtää täysin. Ei kaikki pelit ole kaikilla, mutta sitten alkaa miettiä semmosia, että jos joku tykkää siitä, niin miksi hän tykkää siitä. Ja tässäkin revittiin asiat ja hyvin perusteluun kaikki, että miksi mä en tykkäisi ja miksi mä tykkäisin. Mutta hei, mä menin pelin läpi. En mä voi sanoa, että mä en sitä kokonaan tykännyt. Totta kai, niin kuin mä sanoin, ensimmäistä 10 tuntia oli ihan nautinnollista pelattavaa. Hello, old friend. Remember me? We've still so much to discuss. So much you never revealed. Your masters, for example. The ones who sent the signal that woke you. Knowledge has its rewards, don't you think? Well, let's begin. Oh my god. Ja sit sun pitää tunkea tommonen paska cliffhangeri loppuun. Voi perse! Voi paska. Se meidän sailusin paska niin kuin jotenkin ihmeellisesti, mikä toi ikinä vehe sillä olikaan, joku lamppu nappasi Heidesin sinne sisään, halusi kysyä lisää kysymyksiä, ja sit se näytti semmosen hemmetin titaanipaskan siinä. Oi paska. Päätti sotakoneiden uhan, hyvä minä. Tuo Jannu oli se, joka meitä oli tutkinut näitä entisaikojen historiaa aika kauan, ja se, joka meidän fokukseen siihen ihmesysteemiin, teknologiaan otti yhteyttä ja johti meidät sitten
loppuun asti. Onnittelut, kukistit Haadesin ja suojelit Kaijan unelmaa uudelleen syntyneestä maasta. Maailman tila on palautettu aivan uhkaavan varjon alkuun ennen Meridianista käytävään viimeistä taistelua. Saat pitää kaiken tehtävän suorittamisesta saamasi saaliin ja kokemuksen. Lisäksi saatavilla on avattu uusi peli plus pelitila, jolla voit aloittaa pelin alusta mukanasi kaikki tällä läpipelun kerralla hankkimasi saaliit taidot. Saaliit. Nykyisistä tavaroistasi ja taidostasi on luotu uusi peli plus varustelu. Jos haluat pelata tässä pelitilassa, valitse uusi peli plus päävalikosta. Voit myös luoda uusia varusteluja pelin taukovalikosta. Kiitos pelaamisesta. Jee, uusi pelitila plus tila. Yes. Mitä uusi päätehtävä? Onks tää... Meneeks pluppaks tää vaan nyt? Joo. Okei. Okay. Ai paska. 91.11% menty peliä läpi. Elikkä tää laskee siis... Tää laskee sivutehtävät myös, elikkä joo. Sivutehtävät. Meillä on ainakin kaksi täällä. Niin kun ei kiinnosta, ei kiinnosta yhtään sen verran, että mä en jaksa niitä tehdä yhtään. Täällä on joku paikka, missä niitä oli kaksin kappaleen. Tuolla noin. Täällä oli kaksi. Joo. Kyllä se oli siinä se. Se peli. Horizon Zero Dawn, naiset ja herrat. Jos tykkäät pelata peliä, joka on keskiverto open worldisontaa, niin tämä on teille. Eikö yhtään kiinnostaisi? Joo, paitsi että mulla on kaikki kaikki kerätty jo taidot sun muut, niin Expola tekee paljon. Mikä helvetti se oli? Hui! Okei, elikkä päätetään tää striimaus tähän ja seuraava peli. Mitä me aletaan pelaamaan? On tämä. Se on moro.